Erittäin loistavaa päivää kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä jaksossa meillä esittelyssä olisi tämmönen Oukitel VP10, vedenkestävä 5G-älypuhelin. Ja käydään tosiaan läpi aluksi tämän puhelimen ominaisuuksia, mistä se voi hankkia. Ja sitten lopuksi verrataan vähän vielä niitä ominaisuuksia tähän Oukitel VP7, tähän vanhempaan malliin. Ja katsotaan, miten ne eroaa toisistaan. No niin, eli lähdetäänpä liikkeelle tällä Oukitel VP10 ominaisuuksilla. Eli tosiaan puhelimesta löytyy 8 gigaa käyttömuistia, 8000 mAh järeä akku sekä 8 ytiminen prosessori. Ja nopeutta puhelimen tuopi tuommoinen MediaTekin Dimensity 800 järjestelmäpiiri. Ja sitten puhelimesta, jos puhutaan vielä enemmän tästä kamerasta, niin tosiaan kolmoskamera löytyy takkaa. Sieltä löytyy Sonyn sensorilla oleva 48 megapikseli kamera. Siinä on sitten kaverina laajakulva kameraa Samsungin puolesta ja sitten on vielä makrokameraa kolmantena. Ja löytyy LED-valoa sieltä, jos tarvittua pimeässä jotain tehdä. Ja 4K-videolaattoa 30 fps tarkkuudella sitten videokuvasta varten. Ja sitten meillä etupuolelta löytyy tuommoinen 16 megapikseli Samsungin kamera tuosta keskeltä yläreunaa sitten. Ihan aluksi oli puhetta tosiaan, että puhelin on veden kestävä, eli puhelimesta löytyy IP68, IP69K ja sitten vielä tuo mille STD810G, eli tuommoinen sotilastandardit täyttävä suojaluokitus, eli ihan järeä puhelin pitäisi olla kovaankin mennoon tarjolla. Eli uskon, että varsinkin tämmöisissä erämetäisyys- ja kalastushommissa, missä tarvitaan erilaisiin olosuhteisiin sopiva puhelinta, niin tämä on kyllä tosi toimiva semmoisen käyttöön, ainakin niin kuin omalle kohdalle. Ja sitten kun ihan uusi puhelin on ihan tullut vasta markkinoille, niin tosiaan Android 10.0 on tässä tämä Android-järjestelmä. Ja sitten puhelimesta löytyy tosiaan GPS, GLONASS, Galileo ja Beidou paikannusjärjestelmät. Eli pitäisi olla paikannus todella varma ja sujuva hankalissakin maastossa ja olosuhteissa ainakin sen puolesta. Ja puhelin on tosiaan 5G-tuella olevaa, eli oletettavasti pitäisi kaikki nämä Suomen yleisimmät operaattorit olla tuettuna, eli uskon, että tulevaisuudessa, kun 5G tulee enemmänkin tänne myös syrjäseutuille, niin on hyötyä sen puolesta sitten. Sitten käydään seuraavaksi tämän puhelimen rakennetta läpi, eli puhelin painaa sen 220 grammaa, ja Evilen kautta tilattuna on mahdollista valita sitten musta tai oranssi värivaihtoehto tähän puhelimeen. Ja sivusta meiltä löytyy sormenjäljen tunnistinta, lukitusnappia ja sitten vielä volyymensäätönappi tuolta. Ja toiselta puolelta löytyy sitten kaksi tuommoista pikanäppäintä. Ja tosiaan puhelin on modulaarinen puhelin, eli tarvittaessa sinne saa lisättyä semmoisen lisäakku- tai valomoduulin, joita Evilen verkkokauppa on tulossa. Ei vielä ole saatavilla, mutta piakko niitä on sinne tulossa myyntiin, niin voipi niitä käydä sitten jatkossa sieltä tutkimassa. Sitten käydään seuraavaksi vähän lyhyesti läpi näiden Oukitel VP10 ja VP7 eroavaisuutta. Eli tiivistettynä oma mielipide on se, että tämä VP10 on hyvinkin pitkälti niin kuin päivitetty versio tästä VP7. Eli VP7 on ensinnäkin painavimpi, painaa yli 100 grammaa enemmän kuin tämä uudempi versio. Lisäksi tämä tosiaan järjestelmä on päivitetty tästä Android 9 tähän Android 10. Ja lisäksi sitten tuo järjestelmäpiiri, eli se on uusittu, eli se tuo lisää nopeutta ja jouhevuutta tähän käyttöön, varsinkin näillä raskailla sovelluksilla. Mutta muuten, no kamerat on vähän eri kohtaan sijoitettu, mutta kuitenkin kameran laatu on aika lailla sama. Tosin tämä videokuvauksessa tämä uudemman puhelimen kamera, niin pysyy tuo tarkennus paremmin kohteessa, ei lähde heittelehtimään minne sattuu. Mutta muuten, peruskäytössä, niin sitä eroa ei silleen kauheasti huomaa. Mutta eri vertailussa ja tutkimuksissa niin tämä Android 10 oleva VP10 on
kaiken kaikkiaan parempaa mallia. Mikäli kiinnostut tästä puhelimesta ja haluaisit lisää tietoa tästä mallista, niin laitetaan tuonne alas kuvaukseen linkkiä, mitä kautta pääsee suoraan tuonne Eeville sivuille ja pääset tsekkaamaan sieltä kyseessä olevaa mallia tarkemmin. Ja laitetaan sitten tuonne alas kuvaukseen lisäksi vielä semmonen alennuskoodi, eli 10% normaalihintaisista vedenkestävistä älypuhelimista, niin sitä kun sieltä käyttää, niin saapii vähän alennusta tuonne puhelimelle ja pääsee sitten valakkaamaan mieleen sen mallin sieltä tarvittaessa. Mutta eipä siinä se enempää tällä kertaa, niin jos tykkäsit videosta ja haluat lisää tämmöisiä esittelyvideota jatkossa, niin painahan peukkoa ylöspäin, niin me jatketaan sitten ensi videon parissa. Niin ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro!